harjoittelevat aina. He harjoittelevat pyhässä Wukruun dojossa. Sinä et tarvitse siihen dojoa. Voit harjoittaa taitojasi siellä, missä oletkin. Tämä olisikin nopeampaa viestintää kuin kirjeaukat. Seuraava tehtäväsi on siis aina jossain lähettyvillä. Kuten sanoin, ninjan vahvistaa. Pidä joukkosi yhdessä ja muista, pahuutta on aina. Harjoita mieltäsi ja kehoasi. Suorita viikkotehtäviä ja tähtää suoraan huipulle.